No niin, ja täällä ollaan jälleen kerran arvon katselijat, se on Tigru 2 paikalla ja pelataan Battlefield 3. Ja Armored Gear lisäriä, kyllä, jälleen kerran, ja joo, hyppäsin kesken kaiken servulle, ja näyttää kohtuu tasaiselta Armored Shield mappi, joka on vähän sellainen mappi, että siinä... Tää on muuten piru hyvä mappi, mutta tässä käytännössä aina tää menee epäbalanssiin. Että tää on siinä mielessä paskasti suunniteltu. Mutta muuten mä kyllä tykkään tästä mapista, mutta se on aika sellainen ratkaiseva, mutta aika tärkeä juttu. Että pysyisi homma balanssissa, niin se olisi miellyttävää, mielenkiintoista. En mä tiedä, jotain sellaista. Mutta pelataan tätä nyt kuitenkin. Ja supporterina mennään, koska mä metsästän. Ja se on erittäin lähellä todennäköisesti tämän videon aikana. Näin tulee tapahtumaan, eli saan ton supporter, mikä se nyt on, service medallin, eli mitallin. Siis 50 tuntia pitää olla pelattuna supporterina, niin sit sen saa. Se on ihan niinku minuuttien päässä, ei todennäköisesti... Come on, miksi sä... Hirvee lagfest. FPS pyörii jossain ihan missä sattuu. Siinä ehkä kyllä saattoi jäädä jotain päälle, mutta katsotaan se kohta. Mutta tosiaan todennäköisesti supporter... Service medalli. Metalli, mitalli. Miten se on niin vaikea, kun se on medalli englanniksi, niin sit sanoo aina medalliksi suomeksi. Niin aha, meidän kimpus on, sit mennään. Come on! Herranjumala, noob. Peruskommentteja, mutta mä pistän itseasiassa tässä kohtaa vielä poikki ja suljen kaikki mahdolliset turhat, mitä sinne jää, ja heti kohta takaisin! No niin, pikaisesti hoitettu se alta pois. Päästään takaisin taistelun tiimellykseen. Ja... Ui, saat vihollistankki. Come on. Go west! Come on! Varmasti oli tarpeeksi kaukana. Perhana vietä. Ja tätä tosiaan aika paljon tullut tehtyä, kun supporterina. On pelannut, niin mä oon pelannut käytännössä pelkästään näitä Armored Kill-mappeja. Ja silloin toi C4 on aika must. Oi. Nyt kuollaan. No joo. Perseen suti. Niin C4 on aika must, että pystyy noita tankkeja vastaan taistelemaan. Ja täytyy sanoa, että se on kyllä aika mukava, koska sillä pystyy tappamaan kertalaakista silleen, että tankin omistaja ei tajua mitään. Koska siis jos sä pelaat engineerillä, niin se on aina vähän sellaista, että sun pitää jollain raketin heittimillä sun muilla monta kertaa tykittää, niin se ei ole ihan samanlainen yllätys, ei ole mahdollista. Niin toi on kieltämät ihan sellainen niin kun... Aha, sä lähit sit niinku helvettiin. Toi on ihan hyvä sellainen trollaus. Trollausväline. Ja tosiaan nyt on niinku, sanotaanko viimeiset pariketa tuntia tätä peliä on käytännössä tullut pelattua vaan supporterina Armored Kill mappeja, joten... se voisi luulla, että tää sujuisi nyt hyvin, mutta sen tietää, ettei niin käy. Mutta ihan silloin tällöin tulee hyviä raneja mutta ei tosiaankaan aina, vaikka aika paljon nyt on näitä mappeja pelannutkin. Mennään tänne. Ui! Löy. Tässä perhän vielä tulee... Oi! Jossain. Oi, mene. Piilo on hyvä mies. Ahaa, näkymätön este. Ota siitä. Joo. Se on oma. Ai. Miss mä oon? Mitä helvettiä? 6%! Herranjumala, se on jossain tuolla. Hei. Siis mikä helvetin näkymätön este siinä on? Come on. Okei. Mä kuolen ihan just. Ja mä en tykkää tästä yhtään. Ja mä kuolen ihan just. Siis...
joskus tää peli on joskus tää peli on kyllä paska, mutta on tää silti niin kiva. En mä tiedä kivasta, mutta mielenkiintoinen. Siinä on yksi. Come on! No mit? Aha, se oli joku muu. Sitä mä ajattelin, että ei toi ketä mä ammun, niin ei sen voi tappaa mun. Ai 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 ai. Mutta tota, joo. Tuli vähän sellainen, että mitäs sitä oikein puhuis? Tosiaan sieltä Battlefield 4 syksyllä tulossa ja siitä nyt on tietysti muutamia kyselyitäkin. Oi! Muutamia, oi! Kyselyitäkin tullut, että aionko hommata ja siis mä oon sitä myös aikaisemmin puhunut ja edelleen homma on saman niminen. Ei perkele, mihin mä ammun. Saman niminen, että jos homma... Oo, granaattitappo! On granaattitappo. Liiku. Liiku, siellä on joku... En tiedä, ei näe muuta kuin laseri. Missä se oli? En tiedä, jossain siellä välissä. Niin tota sama tilanne, että jos homman uuden koneen, niin todennäköisesti jossain vaiheessa hommaan myös tota... Battlefield 4, mutta tota, jos en hommaa, niin sitten se myös jää välistä. Mutta tota, mitä nyt siitä on nähty, niin onhan se aika. Battlefield 3.0, eikö 1, mitä? Eli siis aika paljon samaa, mitä tässä. Joten se ei tavallaan on tai houkuttele niin paljon ostamaan sitä uutta. Koska musta tuntuu, että tässäkin on vielä ihan tota pelattavaa kyllä riittää. Et mua tosiaan noit lisäreitä ei joku Back to Cargant ja tämä näin ja mä tuolla tosiaan vähän miettinyt, että jos sieltä jonkun yhden lisärin ainakin vaikka hommais vielä, niin saisi pikkasen lisää puhtia tähän touhuun. Ja itse morha. Joo, se nyt olisi mun tappanut tosta kuitenkin, niin ihan kiusakseni tein, ettei se saa siitä tappoa. Niin tota, jonkun lisärin tässä varmaan hommaa, niin saisi pikkasen tota... henkeä lisää tai tekemistä tähän, uutta tekemistä tähän peliin. Ja tota, mä oon tosiaan Close Quarters ja mä en tuu hommaamaan. Siitä ei oikeastaan muuta hyvää taida olla kuin ne aseet ja mua nyt ei tavallaan aseet niin kiinnosta kuin mapit sun muut. Joten tota, sitä mä en hommaa, mutta mä oon pyörittänyt Aftermathin ja Endgamein välillä, et kumman mä hommaan. Ne on aika erilaisia, mutta tota, molemmat kuitenkin mua kiinnostais. Niin, mä en tiedä. Siellä tosiaan joku Merkur, kuka, en mä tiedä, joku sellainen. Joku jossain puhuu, että se olisi hommannut Aftermathin, miten se lausutaan. Niin tota, en tiedä pitäis, siis herranjumassa, kattokaa nyt, tässä ei oo mitään. Mä painan V-tä. Joo. Avautu tämän Battlefieldin bugeista. Niin tota, se saattaa olla kyllä, että mä Aftermathin hommaan. Siellä tosiaan nämä jouskarit on, jotka mua ei hirveästi kiinnosta. Scavenger pelimoodi kiinnostaa jonkun verran. Se vaikuttaa se aset, että se pikkasen niin kuin pakottaa käyttämään eri aseita. Nimittäin normipelissä ei oikeastaan hirveästi kannusteta, että käytetään erilaisia aseita, koska tähän saa tietysti avattua, unlockattua kaikkea kivaa näihin aseisiin, niin se ehkä tavallaan toisesta pientä virkistystä, että saisi, tai siis tavallaan niin just nimenomaan pakotettaisiin käyttämään, heittomerkeissä pakotettaisiin käyttämään erilaisia aseita, niin saisi niihinkin tutustuttua. Täällä on joku jossain ampumua, siellä. Ah! Äiti! Niin. 4/7. Aika sellaista peruskamaa periaatteessa. Niin tota... Mitäkään mä puhuin? En tiedä. Mitä mä oon taas puhunut? Mutta tota... Joo. En tiedä. Ehkä mä Aftermath. Ehkä Endgame. Endgameissa olisi nyt dirtbikeit ja meikäläinen kovana ajopelien ystävänä, niin se toissaan sitä pientä kivaa lisää, mutta tota, toisaalta jos sä pelaat kymmeniä tunteja jotain peliä, tai siis niinku Battlefieldia, niin et sä kuitenkaan jaksa kovin pitkään pelkästään niillä pöristellä niillä ajoneuvoilla, joten tota, en tiedä,
todennäköisesti aftermathin tässä hommailen ihan varmaan pikapuoliin. Niin tota, siitä varmaan sitten materiaalia myös tulee. Mutta tota, joo, eikä siinä lähdetään kohti D, ou! Oh. Kohti D-tä. Oi! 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 No, vehicle disabled. Se nyt on yhden sotilaan arvonen. Saadaan tankki disaploitua. Se on tosiaan, mä aika paljon on käyttänyt, siis kun C4-osella ollaan seikkailtu, niin tota... Ah, okei. Okay. Ah, ei se... Mä jotenkin arvo... Niin. Tunnistin ton äänen väärin, muistin, että se on niinku... Niin. No joo. Hypättiin nyt sit tänne. Samapa tuo. Aaaa, oh, kyllä! Sieltä se tuli, hell yeah! Support service medal. 50 tuntia supportemina. Kyllä, sieltä se tuli. Tätä on metsästetty. Mä tota tosiaan olin 35 tuntia pelannut supporterina, kun mä otin asiaksi tämän. Menee niin seinille, kun voi. Niin otin asiakseni ruveta tätä supporter service medallia hommaamaan, joten on tässä muutama hetki mennyt ja sieltä se tuli, kyllä. Nyt taas keksitään sitten jotain muun tyyppistä pelattavaa tähän. Se on kyllä tää Battlefield 3, tai siis Battlefield on loistava peli siinä mielessä. Tää on niin monipuolinen, sä oikeesti saat tähän niin paljon lisää, ui, op! Niin paljon lisää intoa pelata tätä, kun tota, sä niin kun vaihat sun pelityyliäs. Että sä voit, herranjumala sentään, pelata tota niin erilaisia tyyleitä, niin tota... Nyt kun ollaan tällä vedelty tässä nyt pariketa tuntia, niin voidaan tässä vaikka vaihtaa vähän... Ui! Sä et nähnyt mitään. Puukka! Perseen suti ei mukaan osunut! God damn it! Niin tota, voidaan tässä vähän vaihtaa, niin saadaan taas pikkasen lisää vaihtelua tähän. Se, täytyy sanoa, että tää on siinä kyllä loistava peli, ja 300 tuntiakin rupeaa lähestymään, niin kyllähän se on jotain kertoo pelin monipuolisuudesta. Se lienee selvä. Farmi, siellä on yleensä aina mähinä meininki. Okei, sä oot siinä. Pitäisikö mun vetää perinteinen supporter kikka, eli ajoneuvot... Ui, siellä on joku jossain, vai kuka ampuu? Ei, mitä me... Miks sä menit ottamaan sen? Idiootti! Idiootti, hyppää pois! Oho, joskus kyllä... Niin. Jos te näette, että mä oon supporter ja mä laitan saakeli... Täällä oli joku jossain. Niin. Jos sä näet, että supporteri laittaa tolleen kulkuneuvon... Okei, okay. Jostain syystä versio, en tiedä taas miten näkyy. Mut siis tota, jos te näette, että supporter laittaa ajoneuvoon C4, niin älkää hypätkö siihen kyytiin! Niin. Pätään tähän vaikka. Siellä on tankki. Mä en mene sen luo. Joo. Tää on kyllä siis aika niinku ultimate rake-peli ainakin omalla kohdalla. Näin se vaan on. Okei, sieltä on toi tankki, josta mä en hirveesti tykkää. Ei kyllä taas kovin hyvin mee yllättäen, kun kuvailee. Se on tää. Siellä on väkeä. Sovitaan, että siinä kohdassa. Joo, tää nyt ei näytä kovin hyvä, tää on kaikki muut suunnilleen kuollu. Sinne. Joku tää nyt taitaa olla vielä meikäläinen räiski. Tai sit mä vaan kuvittelen. Tankki. Ai perkele. Hohoho. Okei, se hylkäs sen. Nyt se tulee. Se tulee täältä. Hahaha! Kyllä, ownet. Ei mitään muuta. Ownet. Noob lol. YOLO swag. Mitä kaikkea näitä on? Herranjumala. Oi, siellä on...
Aa, mitä sä... Siis mitä se... Se spawnas mun nenän eteen. Miksi ei? Ja ei oo tota... Last of Usista tuttua puukkomestaria, niin menee nää mun puukkohuitosta ihan ohi. Sieltä tulee joku. Onko se oma? En tiedä. En tiedä, jotenkin ollaan ihan sekaisin. Joo, lähetäs menee. FPS tosiaan taas pikkasen alhainen, pahoittelut siitä. Okei, ei mennä siihen, mennään tänne piiloon, tankkiin turvaan. Näin sä oot oma. Joo, ollaan näköjään niukassa johossa. Siis todella harvinaista täytyy sanoa, että Armored Shield, eli siis tässä mapissa on näin tasainen tiketti, ja kuten tosiaan tuossa alussa sanoin, niin tää on lähes aina menee epäbalanssiin, joka on sääli, koska tää on muuten hyvä mappi. Joo, oossa lähet sit niinku oikein kunnon rampage, ja se nyt tietää miten siinä käy. Ammu sitä, ammu. Vähän kuulosti sieltä. Siltä hieman. Mutta tota... Keksisiköhän sitä jotain höpistävää muutakin. Ai, nyt lähdetään. Seuraava tankin tota, kyytiin. Kyllä, näin se tehdään. Mut tota... En tosiaan tiedä miten, millä tyylillä Okei, tää nyt hajoaa kohta puoleen. Millä tyylillä rupeen seuraavaksi pelaamaan. Mä tosiaan, jos mä Aftermathin ostan Matin, miten mä lausun tolleen suomalaisesta. Noobs can't even hold the line! Okei, se oli siitä. Up! Niin tota, jos mä Aftermathin homman, niin nehän on ilmeisesti kaikki sen mapit aika pieniä, tai siis niinku kaupunkimäppejä. Joten se saattaa olla, että mä rupeen ihan tota assaultilla pelaamaan. Nimittäin mä oon todella vähän pelannut assaultilla niinku perus Conquestia, mitä mä käytännössä tein pelkästään Battlefield 2. Että mä oon assaultilla pelannut periaatteessa DDM:ää vaan, niin sitten kaikilla muilla lähinnä Conquestia, joten... Sitä voisi kyllä ruveta vääntää Aftermathin kaupunkimäppejä assaultilla. Sellainen olisi mun tällä hetkellä ainakin suunnitelmissa, mutta tuota, saa nähdä. Rekoniaakin voisi taas pitkästä aikaa vähän pelailla, mutta sen näkee sitten. Mut sitä odotetaan, siitä tosiaan varmasti videota myös tulee. Okei, me ollaan täällä. Täällä. Joo. No come on, en muka sano. It's a grenade! Friendly fire! Joo. Eli, no niin. No joo, nyt tää taas vähän näyttää sitten, että tää loppujen lopuksi menee kuitenkin epäbalanssiin. Et meillä on, se menee siihen, että vastustajalla on yksi tik, tai siis niinku jommalkummalle on yksi lippu ja sitten muilla on kaikki muut. Niin se menee aika usein, sä menet siellä. Siellä meni joku. Come on. Tää on kyllä aika hyvä, kun pääsee... Ai, siellä jossa... Niin, just. Sprutti. Niin, siis tää mun supporterhan on siis tää ase, mikä IR tää nyt olikaan. M27 IR, niin on aika sellainen niin kun... Siis liikkuva pelityyliä varten. Mut tota, tässä on kuitenkin mä käytän tota Pipodia, että jos löytää tosen hyvän spotin, niin se kuitenkin on aina tarkempi ja sä pystyt niinku tulinopeutta, siis mitä, ampumaan paljon enemmän tavaraa vihollisten niskaan tarkemmin, joten se on kyllä siinä mielessä ihan jees, vaikka käyttäisikin vähän, oi nyt, siis mitä helvettiä, miksi tää menee näin perseelleen? 7/12. Hohoho. Tässä on kuitenkin viime aikoina mennyt ihan kohtuullisesti, niin toivois nyt aina toivois, että menis näistä nauhoituksissakin joskus oikeesti vähän paremmin. Mut tota... Ei, se on vaan mahdotonta. Kai se on vaan hyväksyttävä se.
Ja mä oon tosiaan viime aikoina aika paljon, kun mä oon tosiaan Armored Killia vetänyt, niin aika paljon vetänyt. Ui! Älä ammu seinille, ammu seinille sitten. Niin vetänyt aika paljon myös lentävillä. Joo. Lentävillä ajoneuvoilla, siis helikoptereilla ja jeteillä. Ja täytyy sanoa, että mä oon pikkuhiljaa oppinut niitäkin pelaamaan, kun mä tosiaan jossain vaiheessa olen kirronnut, että on niin vähän tullut pelattua eikä oikein osaa, niin pikkuhiljaa tullut jonkun verran pelattua ja opittuakin hieman, varsinkin niinku jeteillä sain vihdoin noin rocket potsit, jota suurin osa käyttää tai tuntuu ainakin käyttävän, niin sain ne vihdoin ja ihan sekin homma sujuu jo yllättävän hyvin ja se on ihan hauskaa. Siis helikoptereilla varsinkin niinku meneminen, vaikka mä en edelleenkään mikään kovin mestari oo, mutta se on kyllä ihan lepposaa homma, täytyy sanoa. Joo, meneekö se jonkin vai jääkö tähän vaan pyörimään? Sä et jää tähän pyörimään, joten mä lähden helvettiin, koska tässä rupee loppumaan kierros ja kukaan ei jaksa kattoo, jos mä istun. Siellä on joku. Varo! Suppressive fire! Sehän on se supporterien tehtävä. Niin kuka ajaksi sitä kattoo, jos mä vaan... Oi! Herranjumala, se oli... Tankin panos meni 5 pikselin päästä. Joo. Ui! No niin, ja killassisti niinpä tietysti. Siinä on myös toinen. Osu, älä osu. Granaatto! Siinä on joku. Come on! Siis toi on niinku nössöintä ikiä käyttää RPGtä. Jalkaväke vastuut, juu! Siinä saatiin voitto. Kyllä, vaikka oltiin niitä paskoja. 9-13. No aika ovi hyvin. Mut saatiin myös se supporter servicen medal, joka oli ehkä se pääpointti. Mutta joo, saatiin taas yksi rani vedettyä Battlefield 3 ja Armored Guildia. Todennäköisesti seuraavan kerran, kun tätä kuvaillaan, niin ollaan ehkä Aftermathin parissa. Saa nähdä, miten käy. Mutta ei siinä muuta. Kiitokset oikein paljon seurasta. Minä olin Tikru2 ja tässä oli taas pieni palanen Battlefield 3:n raivostuttava maailmaa, mutta saatiin sieltä, ai että, spend 50 hours as support. Kyllä, mutta se on loistava tietty kaikille, ja meikäläisen puolesta, morjens!